Pudasjärven sivukylillä työllistyminen on haastavaa. Esimerkiksi 300 asukkaan Jongulla etäisyydet ovat pitkiä, palveluita on niukasti ja julkiset kulkuyhteydet puuttuvat. Pitkäaikaistyöttömyyden nujertamiseksi Pudasjärven kaupunki on kehittänyt yhdessä kyläyhdistysten kanssa ryhmätyöllistämisen mallia. Malli tuottaa työtä ja toimeentuloa sekä paikallista hyvää, kuten asukkaille palveluja ja yhteisiä tiloja. Ei ihmisillä tarvitse olla aina päihteiden tai alkoholismin kanssa mitään tekemistä, niin kuin ei mullakaan ollut koskaan. Mutta että ihminen voi tavalla tai toisella jämähtää paikallensa. Ja sitten kun on tarpeeksi kauan pitkäaikainen työtön, niin tehdään tavallaan vahinkoa jo sille ihmisille, että ei sitten osatakaan lähteä eikä osatakaan pyrkiä niin paljon eteenpäin. Ja se on hirveän iso asia, että on semmoinen matalan kynnyksen oleva työpaikka. Jongulla kyläyhdistys työllistää kyläläisiä erilaisiin tehtäviin ja etsii työtä, josta koko kylä hyötyy. Meillä on tämmöisiä kylätyöntekijöitä, niin meidän kylän ja naapurikylien ihmiset voivat tilata meiltä palvelua. Että ihmiset voivat asua pitempään täällä syrjikylällä, vanhuksetkin, paikat pysyvät kunnossa ja maisemat on kunnostettu ja ihmisillä on halkoja ja mitä milloinkin ihmiset haluaa? Kaikkia maalaushommia, raivauksia, halontekoa ja ihan lajista laittaa. Laavujen huoltoa, kunnostusta. Mutta hommat tehdään hyvin, niin tieto kulkee, niin voi kilissää. Tahtaa olla ruuhkaksi asti töitä, ettei keritä. Pitää jo karsia. Näin on. Ryhmätyöllistetyt tarjoavat toisilleen vertaistukea, pääsevät osaksi sosiaalista verkostoa ja kokevat olevansa tärkeitä yhteisön jäseniä. Työkohteissaan työntekijät tuovat kaivattua seuraa yksinäisten arkeen. Helppo tapa ihmisillä niin saa töihin ihmisiä. Jos niin yksinään lähtisi palkkaamaan jonkun, niin siinä on semmoista byrokratiaa, kaikki niin vakuutushommat ja kaikki, jos tässä kyläyhdistyshommassa, niin se yhdistyshomma on nämä vakuutuspuolet ja tämmöiset. Mutta ryhmässä tehdään hommat. Ja se homma toimii ja minun mielestäni erittäin hyvin. Keitetään kahvit ja istutaan tässä keittiönpöydän ääressä. Ja jos jollakin on vaikka huono päivä, me yhdessä käydään läpi sitä. Ja semmoinen oma yhteisö ollaan täällä. Ryhmätyöllistäminen on uusi keino työllistää sivukylien asukkaita. Mallissa ratkaisut löydetään paikallisesti, kyläläisten voimavarat saadaan tehokkaasti kylän käyttöön ja pitkään työttömänä olleet pääsevät näyttämään osaamisensa. Joka tapauksessa jokaisellahan meistä täytyy ottaa vastuu omasta itsestämme. Kannamme omat reput ja kuljemme omat polkumme, mutta me voimme mahdollistaa toisen ihmisen polun kehittymisen. Jotta se osaavat taidot lähtee tavallaan niin kuin liikkeelle. Niin jos se lähtee siitä, että mä voin silittää sua tai puristaa kädestä, että no yhdessä olemme vahvoja ja teemme tämän yhdessä, niin se on minusta ihan huippujuttu.